Fuck you, asshole. Okei, sota alkaa. Voi paska. Niin, mut meillä on enemmän ukkoja. Meidän pitää tuhota kaikki viholliset. Ei anneta periksi, ei jutella niille, ei tarjoilla mitään, eikä paskaa jauhaamista. Mitä tarkoitti paskaa jauhaaminen? Ei helvetti pokke, sä oot päässi. Nyt me mennään eteenpäin tai menette mummollenne itkemään. F45 long slide with laser sighting. Phased plasma rifle in a 40 watt range. The Uzi 9mm. All. Fuck you, asshole.